Liisa, paljonko me ollaan maksettu Kreikkaan? No oikeastaan ei ole maksettu mitään, että me ollaan mukana semmoisessa kriisinhallintamekanismissa, me ollaan lainattu sinne rahaa. Toistaiseksi me olemme saaneet korkotuloja. Tulevaisuudesta ei osaa varmasti sanoa, että pystyykö Kreikka maksamaan ne lainat takaisin. Että mitään rahaa ei ole annettu ja lainatkin on tehty erittäin tiukoilla ehdoilla. Ja pikkusen nytten valoa Kreikan taivaallakin pilkistää.